Quiet, kun sinusta ei äsken ollut mitään, mutta kun haittaa sen takia, että miten tilanne muuttui hyvin shaipaksi. Menehän hiiteen täältä. Äsken ihan sen takia tilanne muuttui tuommoiseksi, koska se päätti tyypin ampua hengiltä, jonka mä olin nukuttanut. Ilman suppressoria. Kiitos tästä. How about no? I work solo better anyway. Soloilen. Uusi yritys samalla tavalla. Enemmän vähempi. Kerro hyvin nopeasti. Come on, Snake! Kerro. Välittömästi. Kiitos. Come on, step on nyt! Ei, Kieferia. Come on, Snake, please! Kaveri on vieressä. Mene. Kävi miten kävi. Hei hei. Mitä? Osu kohtaa toista ja se kaatu tuonne, et what the fuck, ja saa pari noilta perisee se vaivanpalaikaksi. Näinpä kyllähän vähän se alkaa mietityttämään, että mistä tuo tyyppi ilmestyi. Suddenly Kiefer. Get! Asiat tärkeysjärkkää. Getting the girls! Oh, even muggets! Oh my god! Things! Onko sä edelleen samoilla alueilla, vaikka sä vahtinut paikkaa? Missä se nyt sitten on? Oi saakeli, mistä sinä tulit? Niinku sä saat palakkaa siitä? Oi saakeli, mistä sinä tulit? I'm ready for you. Äläkää dominoituko taas! Äläkää Jumalan kautta dominoituko taas! Etkö yhdelle tekee jotakin, niin seuraavat 15 huomaa sen. Totta kai. Käsi eestä. Suu auki. Täältä tulee Snake. Voi että mä lähetän teet niin äkkiä pois. Ihan se ja sama. God fucking dammit! Mistä teitä yhtäkkiä puskita? Game please! Anna vähän arvoa. Ihan pikkurilas. Muutama milli. Semmonen 5 milliä. Koska MGS5. Kuka? Ja mistä muka? On se nohe, vaikka minäkään en näe edes sitten. Nuku. Pysy siellä! Just tätä mä tarkoitin, että dominoituu. Eikö oo mukava? Eikö se oo ihan hemmätin mukava? Minä tilaan vaikka uuden suppressori, jos ei muu auta. Nuku! Minä en täällä jaksa olla enempää. Et jaksa enempää! Sitten seuraavat huomaa, eiks niin? Eiks se näin me? Mä haattelin. Gonna extract him. No arvahan kahdesti. Otetaan nyt kaikki, kun kerta aloitettiin. How the flying fuck? Miten tuo on mahdollista? Miten? Tämä on nyt kyllä ihan huono gimmikki jo minusta. Mitä? Liian sillä. Sitten seuraava suppressori, kun mä nämä lähet. Onhan tämä nyt ihan naurettavaa. Kuka seuraavan? Come on, näytä naamas. I mean, what the fuck? What the fuck? Just nu, huh? Get real! Minä sulle sulut näytä. Löydän tätä. Mitä? Alo? Tuut. Minne menit? Show your ugly mug. Huh?
Ei, mulla ei suppressoria. Tuppa tänne, tännekään. Niinku se juttu. Alempana alakerrassa Joni oli, ei vaan kerennyt reagoida. Kahteli kaikkia muita noita targetteja. Gosh darn it! No se ei maa tulla kiire. Onneksi muisti, että siitä ei pysty sitä lähettää. Onneksi huomasi ja muisti, että hei, mulla ei ole suppressoria, niin otappa kaverista mieluummin kiinni. Niin kun menee taas ulinaksi. Seuraava! Huomaat kuitenkin. Don't lie to me. Jaapas. Yksityiskohtainen paikka. Ottako nyt mii? Ja se yksi. Snaipa. Ja en tiedä, onko mä se jo ottanut, onko se jo lähtenyt, onko se herännyt tai vastaava. Anywho. Haa. Specialist. Olis niinku... jossain... tuolla. Ootpa kyllä mökki, Hyper. Minäpä tuu antaa sinulle... kohta sähkösokki hoittaa. Sähkösokki. Mikä se tuolla? Ilmapallo, joka ei kestä vettä. Logic? No jaa, ovella. Come on, onks se? Että onks se... onks se... missä se on? Onks se sinä? Please! Please! Kahto nyt sitä miestä! Analysis complete. Eikä? Ha? Älkää... älkää mölöttäkö siellä. Ottakaa... kuuma ilmapallomatka Mother Basein. Alennuksella tänään. Oliko mä ampua teitä muille? En varmaankaan. Niinku Hateful Eightissä konsana. Mitenhän mä tämän tekisin? Toivon. Mä tässäkään nopeasti pyörähtää. Ja supply drop! Just tuo. Siinä ei oo mitään pään päällä. Sitten mä menen tänne ottaa ja jammailee hetkeksi. Ah, jammailusta tuli muuten mieleen. Sure! Come on! Kyllä se menee. Kyllä se menee, kun aina periksi ja miettii. Kitchen America. Ei, pistetään take on me. Eikö sekin on kuunneltu? Man Eater. Get the copyright. Woohoo! Oh, get! He's a get eater! Get! Get it up! Come on! Gets! Gets! Mutta tuu! Ei! Minä sanon, että ei! Trickshot! Koska kypärä. Tai se mitään hättä. Hyvin vielä menee. Hyvin uppuu, aiko pistää! Nassu! 90! Ammu! Ammu! Koska 90 ja mä en oo varma, onko se joku kuin minuista, niin god damn it! Miksi pitää olla niin vaikeaa ottaa muutama kät? Viedäänpä ne tänne haastateltavaksi ensin. Oletteko te? Vai oletteko te joku toinen? I need to know now! Mennään mä tänne sitten
sua ja juttele mukavia. Let's talk about our Lord and Savior Big Boss, a.k.a. me! Kyllä niin erilaisesti pukeutunut, että voisitko olla jopa uniikki, spesiaalisti. Anna arvoisi. Täällä vielä puhuta. Oh, täällä. 2, 3, 4. Joo. Aloittakaapa te siellä. Mä laitan teille kiifferin varalta, jos käy huonosti. Se on semmonen yksi asia, millä pystyy vielä tilanteen pelastamaan ja kaksi tyyppiä stunnaamaan. Velmi nuuppa. Ja tuo tuosta nuuppa. Otinko mä oikein? Kyllä. Mulla mä voin vielä uudestaan stunnata sitten, jos menee pieleen. Sillain niinku pro tip of the day. If you fuck up, do things. I got this, I hope. Mä tuo yhden tyypin tuolta sain kiinni. Ja nyt tosin vesisade loppui. Ei mitään, että me voitais häukäännös äkkiä. Otetaan ne pojat kottia. Toivotaan, että ne on jompikumpi näistä. Ota se mies kantoon! Mulla ei aikaa tähän. Ota se... Ei kun, se tainnuta ensin. Ei! Ei kun oliko se tunnuttuna? Oli, okei. Haa, keskittymiseni puutetta sä pikkuhiljaa, vaan se oli 10 ja about kohtaahan tässä tykitettykin. Joo! Please ole tuu! That's the target! Niin. Totta. Subject on board. Leave the rest. Subject! Oisko tämä? Oisko mitään? Fuck yeah, vihdoin! Kiitos! Se keleppa. Sitten äkkiä! Pois täältä! Pois ja äkkiä! Paitsi että jotain puhetta oli Diamonds. Right there. Nyt ainakin äkkiä pois täältä. Joku tulee aukoon päätä, niin se on kertalaakin ohta. Ei nyt mulle riittää sniikkailu, kun mä sen tyypin täältä löysin. Minä lähden välittömästi. Enkä jää kyselemään. Nyt, goddammit, game! Hey! No! I'm going home! You cannot stop me! I'm gonna take my box and leave! I take my box and leave! Pisteen päälle, minä lähden nyt! Mitäs tiedätte? Oh, snack! Tarvitaan mäki äkkiä sitten, tämä on hoidettu! Ei! Otetaan mäki myöhemmin. Sieltä tulee nimittäin mortaria kohta periselle. Pickwood. Sure. Kelepaa minulle. Mistä? Missä se on? Mä en sitäköhän tuonne pitäis täällä kiertää.
Brain fart indeed. Minä tuun takaisin, ottakapa hetki. Is there a crack? There's a crack! Snaus. Ei sinä en kyllä osu minäkään. Mene vaan, minä menen tänne suuntaan. Hei hei! Palata asiaa! Palata astiaa! Mene Snack! Mene Snack! Mene Snack! Snack mene! Climb! Climb! Kiipiä, niin kun sä palakkaa siitä! Go! Ääniä niitten seuraaks, ei nyt äkkiä. Big one, minä tulen! Welcome to the jungle! Here comes the snake! Big one, hei! Nyt loppuu tommonen! Minulla on vielä yksi asia, minkä mä haluan kertoa. Tämä on vettä. Kyllä, nyt lähetään. Big what? Älä kiusaa niitä! Get down from there! I need you! Big what? I need you! Mennään kotiin. Vähän tässä ajan joutaa. Joutaa kotiin! Fuck yeah! Nyt! Move your ass! Ressaava! Missio oli nyt tämä. Etenkin kun se joutuu ottaa uusiksi. Se on hoidettu. My god. Tiedättekö mitä se meinaa? What could it mean? Se meinaa sitä, että me mennään kyllä kotiin. Ihan varmasti uskon ja kuuntelen, koska kiinnostaa pieniä kiviäkin. Joten nyt hys, minä puhun sitten, kun minä oon syön. Ja juon ja syön. Oh lord. We have a fun games. They're fun games. Not just any games. Is a get eater. Klani omitun. Mistä tämä tuli? Mitä? Häh? You want it? Get eater. Come on. Dotti. Kattoo puolensa. Minä en syö eläkseni, minä elän syödäkseni. Wow. That's cool. Onhan sitä pitkä kyllä päivä takana, että tuota... Ei kun heitä se mies mäkki! Minä koitin heittää. Kerääntykää! Haluan maan linmen. Ohjee. Tänne näin. Kato, kun ne nukkuu nätisti vierekki. Noin. Sitten, ei kuule mitään, oota hetki. Muistellaan niitä kokemuksia. Noin. Mä sen aika lähellä. Sinä sieltä, tänne näin. Tärkeimmät asiat ensin, kun bossi tulee kotiin ja pitkästä aikaa. Oikeinko se vähän leikkimään? Ja... vähän he... Noi! Olisiko siinä? Kyllä se ihan semi-ok. Kokeilla. Come on! Noi! Se lähtee! Ja sitten siihen. Ai! Timing! Mikä suihku? Joo! Suihku vielä, eiköhän se sitten piisaa. Joo. Ylös.
Mikähän toi? Back to work! Synkronoituja ylösnousemuksia. Oh, wow. So cool. Thank you, boss. Thank you, boss. Ettei bossi enää läkkele. Onko mahdollista? Ei passa spoilata. Pitää katsoa, miten käy. Julmaa oikeastaan. Melko julmaa. Näytikäs parikonnan saton boksitun kaverille ja se sai siitä kans hyvät naurut. Aha, en ihmettele yhtä. Hienoja miehiä, ai että minä tykkään teistä. Eikä nämä soltukkaus sen kummin. Katso ja korjaan. Boksin aika on koittanut. Mitähän se tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että me laitetaan Metal Gear Solid 5 ja Phantom Pain. Pelaaminen, striimaaminen, tykitteleminen paussille heti. Moi. Kun me on tarkistettu, että meillä tuli muutama get. Tätä nyt nämäkin tästä, ettei ne jää roikkumma. Ja niinku tuttu ja turvallista on, niin Box Soundia ja Salute Like a Boss ja molempia saa spämmiä niin kuin sielu sietää niin paljon kuin haluaa. Minä ainakin spämmin kohta, kun mä alan loppuspikkiä hoitamaan. Mä vaan varmistan, että oliko muuta. Ei ole muuta! Joten, ja mennään sitä, että tähän hienoon muodostelmaan me ruvetaankin sitten spämmimään. Kun saisi palakkaa siitä. Mitä? Ei ole mitään palakkaa. Sitä tuolla ja noin! Jep, ensi kerralla kun palataan Metal Gear Solid 5 The Phantom Pain tykittelemisen pariin, niin homma jatkuu sillä tavalla, että meikäläinen ottaa ja ensinnä kussee mission ja sitten kokeilen uudestaan. No sitä se on, harjoittelua ja uudelleen yrittämistä, ei siinä mitään sen kummempia sillä ottaa ja uudelleen yrittäjys pakko näin tehdä. Mutta joo, main missioitakin varmasti on uusia pikkuhiljaa tulossa. Siellä erittäin haastava seuraava on odottamassa, niin mielellään vähän se vielä grindailee tuossa niin muutaman side-opsin myötä ja kehittää myöskin motorbassia ja tyyppejä, että pystyy tekemään parempia tarvikkeita. Mutta ne onkin tosiaan sitten vasta ensi kerralla, että eikä siinä sen kummempaa. Kiitoksia kaikille, jotka oli mukana katsomassa, kuuntelemassa, lurkkimassa, mukana kokemassa tässä striimissä yleensäkin. Kiitoksia teille, on erittäin mukavaa. Silloin pelata ja striimata ja höpöttää, mitä sylkisuuhun tuo suurin piirtein, silloin kun on hyvä fiilis myöskin chatissa. Jep, eikä siinä. Tältä erää kiittää ja kuittaa. Kiitoksia oikein paljon seurastanne. Over and out.